taitaa olla, kun on nuo paljon ihmisiä jo odotushuoneessakin. No ei sitten muuta kuin istumaan vain ja odottamaan. On lonkkakin mulla ollut niin kipiä kaiken aikaa, että ja sinne soppajonoonkin, jos ehtiä vielä tänään mennä, että saa jotain leijan jatkeeksi, kun tuo eläkekin on niin hurja tänä päivänä, eikä ne nosta sitä ikinäs. Ai, kyllä sitä ennen vanhaa ajatteli, että ja kato, kun sitä menee, saa miehen ja muksu, niin sitten ei tarvitsisi muuta kuin istua ja imettää. Mutta ei se nyt ihan niin aina ole. Taavettikin kuoli sellainen miehen käkkyrä. Mä kyllä kirkkovehdellä veistetty, vaikka nyt tässä on meikäläinen kännykän näköinen enää. Kyllä nuorempana kyllä. Joo. Sitten sitä aina ajatteli ennen vanhaa, että kyllä se on vähävaraisten kanssa niin vaikea keskustella. Ja köyhän kanssa mennyt valla hikeen. Mut nyt kun on itsekin köyhä, niin miten sitten suupannaan? Kyllä ei mitään karu niin paljon kuin köyhäsi rupiamista. Ei se tuollonkaan anna mun istua. Ei yhtään. Kyllä mä niin mieleni pahoitin ihan kerta kaikkiaan sydämestä ottaa, kun meitä vanhoja ihmisiä hoidetaan niin huonosti tänä päivänä. Miljoonia tienatahan meidän kustannuksella ja sit märisvaipoossansa siellä vaan saavat maata. Ja on ihan kauhiaksi mennyt tämä elämä. Sillä onhan tätä elämää ennenkin nähty. Vanha vain muistelee mitä on tehty. Sota-ajat takana, puutteet ja köyhyys. Nyt tässä elämässä vetelyys ja löyhyys. Pulaa ja murheista tietää ei raija. Tämän päivän nuoriso, ei naapurin Maija. Taitaa tässä joskus ihan koville ottaa. Kaikki tässä kallistuu, on monenlaista sottaa. Hermot on riekaleina, soijaa ihan kutkaan. Vanhuksia hoitamaan kerkiä ei kukkaa. Tuonne ne työnnetään johonkin loukkoon. Sairaat ja vanhukset samahan joukkoon. Vissiin tässä ollaan ihan urnakamaa. Valtioherratkin syyttävät ihan sitä samaa ja sanovat, miten näitä vanhuksia hoitelemaan enää? Pyllyrit kurkkuun piikkipyllyyn ja vanhukset hyllyyn. Niin on tästäkin vaivosta päästy. Ministerin palkat, kansanedustajan palkat ja optiot taas säästy. Että sille. Justiin. Tää onkin aika kieroa politiikkaa. Vaikka vanhuksia monin tavoin auttaa vois ja ei se olisi kenenkään kukkarosta pois. Mikä kumma, musta oli kuulevinaan, että jossain piraajaa joko taskun pohjalla vai olisiko se ollut tuolla pussin pohjalla olkoot. No se on tietysti se kännykkä. Sin kanssa nyt on aina se hihnas nykyisin. Ja justiin se soi, kun sä oot kirkossa tai kaupassa tai ulkohuussissa ja sulla on toimitus vallan kesken. Ja kuulkaa näitä laitteita kyllä keksitään tänä päivänä, jos jonkinlaisia. Televisio, sehän nyt tietysti pitää olla joka tuvassa. Sitä ilman nyt ei voi edes hengittää. Mutta entä sitten se tietokoneet? Se nyt vasta merkillinen vehes on. Pienet ipanatkin, ne ei saa niiltä kurahousuja jalasta, kun ne on jo tahtomassa koneelle. Ja sitten ne onkin niin fiksuja ja vilmaattisia siellä, niin että meikäläinen tuntoo ihan tyhjymäksi itsensä. No ne näyttää mummalle sieltä sitten kaikenlaista. Niin kuin se sellainen, mikä se nyt onkaan, se sellainen, kattokaas kun muisti rupeaa menemään jo tässä iässä. No se Facebooki, no kyllähän te kaikki tiedätte varmaan mikä se sellainen on. No se naamakirja.
naapurin Tyynekin, sellainen 7-5-vuotias ämmenkäppänä, niin se sille kirjoittelee joka 15 minuutti suurin piirtein, että mitähän milloinkin ajatteloo ja tekee. Nykkii se sipasi kananmunaa ankkastukin päälle ja lykkäsi sen uuniin. Ja kuulkaa, tunnin perästä se otti sen palavaneen pitkon sieltä uunista. Kyllä mulla naurussa oli pitelemistä. Mutta tällaista, mutta ideana se olisi kyllä hyvä lähettääkin niitä viestejä. Sitähän voisi itse asiassa meikäläinenkin lähettää sinne jonkun viestin tapaiseen, että mun rakkaus se roihua edelleenkin niin komiasti. Vaikka ei mulla ole kuin yksi ystävä. Ja sekin kirjoittaa mulle vain kerran vuodessa. Ja vain kirjeellä tietysti. Mutta eihän sitä nyt kukaan tietäisi. Vois kertoa vain. Ja senhän mä tiinkin kyllä. Mutta kuulkaa, kyllä mä niin mieleni pahoitin. Ihan kerta kaikkiaan, kun meistä vanhoista akoista yhtä ja toista. Puhutaan roskaa monenmoista. Että mistä tuo akka nyt on tollases tullut. Ennen niin lempeä, nyt ihan hullu. Ajattelin, että mä itse ihan omalle kohdalle. Akka tuo lentää monelle taholle. Kotityö, lapset, huoletkin painaa. Ei saa unta, ei edes lainaa. Itse on hoidettava koko soppa. Kiristä vyö hoida myös kroppa. Niilläkin akoilla, jolla on aviopuuhaa, mies siellä kapakin nurkalla luuhaa. Muistaa akkansa, jos aikaa riittää. Makkaa sohvalla, lisää lapsia siitä, jos vielä voi. Pyytää rahaa, jota olutta piisaa. Siinä sivussa silmäilee naapuri Liisaa. Ihmekö tuo, jos akat muuttuu ja ilo ja kauneus ja se lempeyskin puuttuu. Mut hei, me akata ollaan kuin kuminauha ja kädessä pysyy kaikki myös kauha. Jos ukkeli sulla vielä jossain luuhaa, keksi äkkiä sille parempaa puuhaa. Ota kaulasta kiinni ja anna suuta. Tuo pökkölö tuski on vielä ihan puuta. Mut ei peiveli, nyt täytyy kyllä mennä sinne soppajonohon, muuten mä jään aivan ilman. Kuulkaa, jääkää te tänne odottamahan sitä lääkäriä. Ne voi vielä lähettää teille valelääkärit ja haamuhoituri, jotka antaa sitten teille lumeen lääkkejä. Minä en sellaisesta piittaa. Sen mun jäätte odottamaan. Nyt minä lähden. Ainut yksi asia. Tänä päivänä, kuulkaa, pitää kyllä silmänsä kovasti auki. Ai miksikö? No muuten ei näe yhtään mitään.